että sua ei tituleerattaisi enää missään Idols-ariksi. Mulla ei mitään Idols-leimaa vastaan muuten, paitsi että koko ajan on ollut, mä oon koko ajan vihannut sitä, että mä oon niinku sanotaan Idols-ariksi tai Heavy-ariksi. Se on ihan aivan se ja sama kummaksi sanotaan, koska mun nimi ei ole kumpikaan niistä. Mä oon Ari Mikael Koivunen ja mä väittäisin, että tässä vaiheessa, jos puhutaan Ari Koivusesta, niin kaikki tietää, kenestä puhutaan. Ihan samalla lailla, niin ei siinä levyn kannessakaan lue, että Idols-Ari tai Heavy-Ari tai mitään vastaavaa, siinä lukee Ari Koivunen. Välillä siis tuntuu siltä, että on niinku nykypäivän niin pelkkää vittuilua meikäläisen kohtaan. Täällä lehdissä toi Idols-etuliite. Sulla on ollut hektinen vuosi takana. Onko sun perhe ollut hyvin sua tukemassa? On ollut kyllä. Mutsi aina on jaksanut soitella ja näin poispäin. Faijankaan ollaan käyty pelaan golfia ja välillä vaikka sitten laulaa karaokea tai mitä milloinkin. Et mummo oikeesti haluaa pestä mun pyykit. Ilmeisesti se on vähän sellainen, että mummollakin pitää olla niinku joku funktio. Äidit ja mummot on ollut mulle niinku todella tärkeitä ihmisiä elämässä. Isän äidin luonahan mä oon asunut pidemmän aikaa ja äidin kanssa viettänyt niinku lapsena tosi paljon aikaa. Totta kai mutsi on aina mutsi. Ei siitä pääse mihinkään eikä siitä tarvitse sanoa varmaan enempää.